Moikka vaan kaikki ja tervetuloa uuteen videoon. Tällä videolla mä ajattelin vähän jämppäillä, ihan tälleen ilman mitään haasteita. Ja ihan vaan siis tämmöistä rentoa jämppäilyä ja katsotaan miten me sijoitun. Voi olla, että menee vähän miten menee, koska mulla on tosi paljon tuurista kiinni nämä jämpit. Vaikka taitoa, kun mä nyt niin kuin osaan jämpätä, mä osaan mennä reitit. Mutta sitten tippuu ihan paljon tuurista, että kolahdaks mä johonkin esteeseen tai kimpouks mun hevonen jostain. Toivotaan parasta, katsotaan kuinka monta ruusuketta me saadaan vai saadaanko yhtäkään. Ja tässä ei nyt ole mitään haasteita eikä rangaistuksia. Mä ajattelin nyt tehdä tämmönen niin kuin vähän rennommin, että aloitan tälleen kevyesti ja katsotaan sitten, mä voin tehdä sitten joskus toisten niitä haaste- tai rangaistuksellisempia jämppivideoita. Eiköhän vain lähdetä, tossa on Kultamäen jämppi ensimmäisenä, niin lähdetään sinne suuntaan vain juoksemaan. Kato, lusikka on täällä. En joudu olemaan ihan yksin. Lusikka, hän karkas. No mä menen tänne nurkkaan. Golden Champi ei oo ihan mun lemppareita kylläkään, siis tää on ihan okei, mutta sit toi alku on aika ärsyttävä. Koska jos siinä niinku mokaa tosi helposti, ja jos siinä mokaa, niin sit saattaa oikeasti menettää paljon. Mutta toi loppu on sit paljon helpompi, mutta se on vähän puuduttava se loppu. Että tää on semmonen niinku ihan okei jämppi, mutta on parempiakin jämppejä. Ja joo, mulla on tässä janojuomana energiajuoma. Mä en juo kauheasti energiajuomia. Mä oon enemmän limppari-ihmisiä. Nyt mä oon pari kertaa nyt ostanut tätä energiajuomaa. En tiedä miksi. Ja joo, mulla toimii jämppihevosena yleensä tämä mun ihana Morgan. Mulla on useampiakin Morganit, mutta tää on mun suosikki Morganeista. Okei, jämppi alkaa NYT nyt. Ei. Liiku, mene. Tää on ihan kauhean stressaava tää alku. Ja mä en osaa, siis tossa on joku semmonen oikkari, mitä mä en niinku tiedä mikä se on. Ja se on just toi tiukka käännös, koska mä en ikinä saa sitä tiukkaa käännöstä. Nyt tää meni ihan päin kananmunia tää homma, koska mä nyt jotain tossa sähläsin heti tossa. Kun mä en keskity tähän jämppäämiseen, koska mä puhun. Mä keskityn puhumaan, niin mä en keskity tähän jämppiin. Niin sitten jämppi menee ihan kankkulan kaivoon. Joo. Mä oon sille ihan perus jämppäjä. Mä osaan niinku reitit ja mä... Oikeesti. Mä pärjään ihan hyvin yleensä. Mutta jos mä en keskity tai tapahtuu jotain muuta kuten tuuri, joka yleensä on mulla vähän huono, niin sitten mä saatan olla aika surkea jämppäämään. Tai siis surkea just niinku tätä. Just niinku tätä. Niinku, silloin kun on päättää olla, että nyt on huono onni, niin sitten vaan on kauhean huono onni. Ja sitten mun menee kaikki pilalle. Ja tää näyttää olevan just semmonen päivä. Mulla ei ole tänään jämpit onnistu kovin hyvin. Joo, mene. Ui. No mä oon sentään tällä hetkellä 4, joten uploadit sille. Ja jos te haluatte, niin mä voin kyllä tehdä myös jämppihaastetta. Mä nyt halusin aloittaa jämppäily niin sanotun sarjan tai siis tämmöiset jämppivideot tämmöisellä ihan lepposammalla jämppäilyllä, mutta mä voin kyllä tehdä jämppivideoita ihan hyvin. Tai jos haluatte, niin joskus voin sitten jonkun kanssakin tehdä jotain jämppivideoita, en tiedä, mutta katsotaan. Maaliin päästiin ja 4. oli sijoitus tänään. Olisi voinut mennä paremmin, mutta olisi voinut mennä kyllä huonomminkin, että se oli semmoinen ihan okei. Semmoinen, että vielä voi olla ihan tyytyväinen. Saatiin 200 shillinkiä. Katsotaan, meinkä mä sitten seuraavaan jämppiin. Mun pöytävalo vilkkuu. Musta että se on vähän kehno. Pitää ehkä vaihtaa joko lampu tai sitten valo. Konfettitykit täällä pyörii, joten juhlaa voi sitten kannustaa itseään jokainen. Voidaan kaikki iloita. Wuhuu! Siis oikeasti mulla oli pöytälamppu ja se sammu. Se on nyt kuollut sitten, mutta pitää hommata joku lamppu tuohon, koska täällä nyt on mun pöydällä aika pimeätä. Mutta seuraavaksi mennään nyt tähän Moorin Jampiin. Edelleen on sama päivä. Päätin nyt sitten, että menen vielä tähän ainakin. Siis mä katsoin mun ruusukkeista ja mä oon vähän nauratti, kun mä oon kerran ainakin voittanut kaikki Jampit, mä voin näyttää. Minä olen sellainen hamsteri, että minähän en minun ruusukkeitani myy. Niin täältä huomaa, että mä oon kaikista... Olen sijoittanut niin kuin jokaisessa top 3, niin kuin ollut 3, 2 ja 1, mutta Morlandin Champista mä en ole kertaakaan vielä voittanut. Mä en niin kuin tiedä, mitä tässä on niin kuin tapahtunut. Ihan vaan myös siksi, että viime kesänä mä pelasin jopa yöllä. Niin kuin ihan keskellä yötä saatan oikeasti olla 3-4 aikaan täällä yöllä pelaamassa. Ja kävin champpäämässä paljon.
miksi täällä on näin paljon jengiä? Sitten täällä on tämmöisiä lössejä vaan niinku ihan huolella. Hei, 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 täällä on vapaata, täällä on vapaata, täällä on vapaata. Oh, tässä ihania kukkia, niin tää on oikein hyvä starttipaikka tähän champiin. Moorin champi on silleen aika easy. Sehän on helpoin champi tavallaan niin kuin koko pelissä. Niin katsotaan, miten tästä nyt tulee. Mä osaan tän ihan hyvin, mutta sitten samaan aikaan en. Tässä on myös semmoiset, että tästä saa niin kuin boosteja eri kohdista, niin sitten boostien saaminen on välillä vähän vaikeaa. Mä yleensä joudun siihen ykkösgrouppiin, kun mä oon 25 levelillä, niin mä olen yleensä siellä parhaimmistossa, vaikka joo, en nyt tiedä sitä aina, miten siihen suhtautua, mutta no eipä siinä. Yritetään parhaamme ja voin sen näyttää, että pitäisi ainakin olla täydet statsit hevosella ja hahmolla. Jos ei ole, niin korjatkaa tietenkin, mutta nyt se lähtee ihan just. Mä en ole kovin helposti jännitä champpejä, mä oon jo aika karaistunut näihin. Paitsi silloin, kun mä oon oikeastaan niin silleen voittomielessä enemmän. Mutta aina ei voi pärjätä. Apua taas. Siis niinku nämä tiukat mutkat on tämmöisiä niinku tosi vaikeita. Mene. Ja sitten mulla on se näkökenttä vähän kauempana, mutta näiden videoiden takia mä vähän laitan sitä lähemmäksi hevosta ja hahmoa, vaikka mä voi nyt, juokse. Siis noita mä välttelen, koska noihin törmää jotenkin tosi helposti. Vaikka olisi ihan suora tie, niin silti vaan hevonen oikein silleen, joo, tökkäsin nyt tän, että en mä nyt tästä voi enää hypätä. Sille, aha, kiitti luottamuksesta. Voisin kokeilla vaikka niinku jollassakin champissa ottaa vaikka niinku eri hevosen kuin tämän Morganin. Vaikka just Jorvikin villin, koska se ainakin kuulemma on yksi hyvistä. Sitten myös niinku Perseroon on yksi. Ja Arabista mä en ole ihan varma. Siis mullahan ei ole vanhaa Arabia ja se harmittaa ihan sikana. Tosta mä en sano hyvää boostia. Se harmittaa tosi paljon, että mä en saanut ostettua sitä ennen kuin SSO poisti. Mä vaan rukoilen, että joskus SSO voisi tehdä niin kun tulee nyt markkinoita. Oikeasti SSO, tässä on teidän idea. Tuokaa vanhat hevoset sille markkinoille, että ne on vaikka viikon markkinoilla. Ja sit sieltä saa nää niin ostaa vielä viimeiset, jos ei just ehtin ostamaan niitä. Se olisi aivan loistava suunnitelma. Seuraava champi olisi pinta, mutta mä en tiedä meneekö me sinne vai jatketaanko me huomenna tätä. Mutta ainakin tää Moorin champi, me oltiin, mitäköhän me oltiin, 6 vai? En mä muista enää yhtään, mitä me oltiin. Olisi voinut mennä paremmin, mä vähän tuhersin siinä omiani. Okei. Mä oon nyt parkkeerannut tänne Pintan champi-paikalle. Tää nyt alkaa siis Pintan champi. Ja ilmoittaudutaan tänne näin. Joo, tää on nyt sitten eri päivä. Oho. Mä vähän taisin laiskistua siinä mielessä, että mä en jaksanut tulla kuvaamaan champpejä. Ja myöskin parina päivänä mä en päässyt peliin. Ja sitten kun mä olin pelissä, niin mä en jaksanut kuvata. Joten tää on nyt sitten, tänään on keskiviikko. Ja kello on, niin kuin näette, keskiviikko. Kello on 15.27. Mä olisin halunnut kuvata jo puoli tuntia sitten, mutta se oli Moorin champpi, niin en halunnut kuvata samaa champpia uudestaan, koska se oli jo aiemmin, niin otetaan nyt Pintan champpi. Mä todennäköisesti otan joku 5-6 champia ehkä. Eli mä kippaan todennäköisesti Pony champin, joka olisi niinku sitten seuraavana ihan vaan siksi, että sitten tulisi vähän vaihtelua. Mutta sitten tää tulee sitten, mä voin mennä tuohon Silvon champiin. Moorin champin mä myös kippaan, koska se on ollut jo. Sitten olisi Paro. Tänään on vähän aika huono champipäivä. Jos otettaisiin Paro, sitten olisi Goldi, missä me oltiin jo. Sitten on taas Hopeametsäaukio. Sitten on taas Moori. Sitten on taas Pintaponi, Kuusilaakso. Et mun pitäisi alkaa kuvaamaan 20-30. Sitten tulisi näitä. Nämä on kivoja champpejä nämä tässä. Ei Laaksolla. Laaksolla on mun inhokki, mutta Kuusilaakso, Uudenmäenharja ja Jorvikin tallit. Silvokin on mun lämpäreitä. Niin noihin mä haluaisin ehkä mennä. Mutta nyt champpi alkaa ihan just. Pintan champpi on silleen ihan ok, mutta ei mun lämpäreitä kyllä sinänsä. Tai ihan sille ok, vähän ehkä tylsä ja ärsyttävä. Silleen tässä on niitä verkkoja, mihin tarrautuu kiinni ja ne on vähän kakuja, mutta koitetaan kestää. Champpi lähtee NYT nyt. Paitsi ei lähtenytkään. Nyt se lähti. Katsotaan, täällä on niin paljon porukkaa tälleen päivällä, että täällä on voittomahdollisuudet on vähän pienet, tai edes sijoittumismahdollisuudet. Miten mä sain tosta ton? En mä tajua. Vaikka mä kyllä vähän hidastuin, mutta silti mä sain sen. Et illalla on
parhain. Ja sitten mä mietin joskus sitä, että mä haluaisin tehdä kyllä semmoista niin kuin yöllistä tsemppäilyä. Että tsemppäilisin yöllä, koska sitten silloin ei oikeasti ole ketään. Tai ainakin tosi vähän. Ja sit vois ehkä ottaa siihen jonkun kaverin mukaan. Mä tiesin, että tos ei ikinä kannata hypätä. Ei koskaan. Se kuolee. Se ottaa jotenkin liian kovan vauhdin ja sitten kuolee. No meni ihan ok. Ihan ok meni äsken ja nyt sitten ei tietenkään mene, kun menin loikkaamaan siinä, kun mä sekunniksi unohdin sen, että siinä ei saa kannata oikata. Älä just miksi mun hevonen kimposti? Siis mä en tehnyt mitään ja sit se vaan yhtäkkiä... Siis mä en painanut mitään. Ja se vaan ottaa tuolta tommosen joku niinku kimmokkeen ja lähtee ihan jonnekin outoon suuntaan. Täällä joskus tulee se hai. Oho, joku vammas tuohon. Täällä tulee se hai, joka tyssäyttää, joka on ihan outoa. Ei se aina ole tässä, mutta sitten kerran se joskus mut tyssäytti tossa. Vaikka ei siis ollut se Pintan kesäeventti. Ei ollut silloin. Eikä se haiva elelee. Älä nyt tyssää siihen. Miksi tää jäi uimaan? Me sijoitettiin 9. Tää ei nyt mennyt kovin hyvin. Ei. Näädähän karkuun. Tää oli häpeä. Tää oli niinku... Oh no. Seuraavaksi olisi Silvun tsemppi. Ja me menemme sinne. Tää on tosi kiva. Mä tykkään itse tästä. Tää on tämmönen aika basic. Aika rento. Mihin mä nyt voisin mennä tänne. Täällä on yksi kolo. Niin mennään tänne nurkkaan kökkimään. Niin tää on mun mielestä aika kiva tämmönen rento tsemppi. Mä tykkään tästä. Tää on yksi 4 mun lempparista. Mun kissa kuorsaa. Mä vaan kuulen semmoista tuhinaa tuota sängystä. Kohta luodaan kilpailuryhmiä ja katsotaan mihin karoppiin me päädytään. Tai minä päädyn. Mä en tiedä miksi mä puhun aina me-muodossa, mutta kuitenkin. Ykköskaroppi, 10 sekuntia. Kohta lähtee. Kello on nyt 16.30. Mä skippasin ponnitsämpin. Tein siinä vaiheessa muuta ja se tsämppi ei innostanut. En jaksanut vaihtaa miksi hevosta. Se vaihto on se kaikkein raskain osuus. Etlää kimpoo nyt taas jostain. Niin, se vaihto on se ärsyttävin osuus. Ja siellä on sitten ärsyttävin mutakuoppia. Tääkään nyt ei mene kovin hyvin. Tää on nyt tällä pahasti keskellä päivää. Mulla pitäisi olla niinku täysnopeutinen hevonen. Ui, ne lehmät on vähän rakkoja. Et jää siihen. Älä, mitä? Mä en oo ikinä koskaan törmännyt tuossa. Mitä ihmettä nyt ihan oikeesti? Mä olin 10. Tää on nyt niin ärsyttävää. Tänään ei taas on mun tsemppipäivä. Ja toivottavasti näemme sitten seuraavan kerran Kuusilaakson tsemppissä. Ja toivottavasti se menisi pikkuisen paremmin kuin nämä 2 edellistä tsemppia. Tai edelliset 4 tsemppia, mitä tässä on nyt ollut. Pari kaveria tuli tsemppäämään ja heidän äänet kuuluvat vähän hiljempaa kuin minun. Joten pahoittelen sitä, mutta en ehtinyt säätää asiaa. Mutta toivottavasti nautitte. Kiitos ja anteeksi. Me ollaan nyt Kuusilaakson tsemppissä ja täällä on parit klubilaiset. Mä en tosiaan tiedä, että kuuluuko tää ääni. Mihin te katositte? Mihin mun kaverit häippäs? Ai siinä on Vane. Voi voi. Kato, siinä on mun kaverit. Kata on edelleen jossain hevon kuusessa. En mä tiedä, kuka söi mäkillaturin. Se on nyt jonnekin joutunut. Sori, mulla on ihan nälkä. Siis niinku Audi on niinku laskettelutäti, Vane on kukkatarhatäti, mä oon tämmönen hautausmaatäti ja Mäki on mun hautausmaa-apuritäti, koska nekin on yhtä synkkää. Ei, mä oon yksin. Voi, mä oon yksin täällä. Ihan yksin täällä. Help, auttakaa nyt joku. Mä en tiedä mitä Me mä oon. tuetaan sua näin henkisesti. Joo, se auttaa paljon, koska mä vähän kriippaa. Koita olla top 5. Me luotetaan. Mulla ei ole kyllä tänään mennyt champit hyvin, että voi olla, että mä en tuu pääsemään minkään top 5. Tänään ei ole taas ollut mun champpipäivä. No kiitos champista. Toivotaan parasta ja pelätään pahintaa. Voi nakki. Mene. Oh god. Sä Nyt. pystyt siihen, Bemari. En. Puut tulee eteen. Puut. Puut on kyllä ihan puutista. Puut.
Nimenomaan. Puut on puusta. Tästä mä oon samaa mieltä. Aivan. Mä menin sen ohi. Mä menin checkpointin ohi. Mene nyt! Kaakki. Siis mä törmäsin tuon raksaukkoon, mihin mä en ikinä törmää siihen raksaukkoon. Miten? Raksaukko. No siinä on siinä, nyt kaivureiden lähellä on semmonen raksaukko. Oi nyt elämä. Ah! Ei! Voipa. Juokse! Mä olin ehkä joku 10 tai joku semmonen, mä en katsonut yhtään mikä mä olin. Lössi ja bössi ja du. Missä mun kaverit on täällä jossain piilossa täällä kauheassa lössissä ja mä en löydä niitä täältä. Mä en näe yhtään Sigmaa. Missä kaikki Sigmat on? Täällä me ollaan. Toi on hyvä. Me ollaan täällä. Silleen, joo, auttaa paljon. Miksi mä en löydä teitä? Miksi nää kakkosgeni-hevoset peruuttaa tälleen niinku tommonen Vaikka mä noin pitäystä. perjantai. Mä en pääse traikkuun sisälle. Kysyt settipaikkaa. Mä en pääse traileriin sisälle. Ei unohdetuille pelloille. Mä haluan uuteen Mäenharjaan. Nyt mentiin Uudenmäenharjan Champiin. Oh. Ei, mä hyppäsin yli. Äkkiä takaisin ottamaan tuo. Perjantai. Äsken oli Kuusilaakson Champi. Se on tosi kiva Champi, mutta se meni vähän kakuutirallaa ehkä, en tiedä. Ja sitten nyt on Uudenmäenharjan Champi. Ja tää on ihan kiva, vaikka tää on tosi vaikea. Ja moni ei tykkää tästä. Mä en liiku tästä. Tai liikun. Ei! Mä olin siinä. Mulla on kauhean jännä, mutta mulla loppui juotava ja Champi alkoikin jo nyt. Mitä ihmettä, apua. Mä en valmistautunut tähän. Joo, mä en valmistautunut tähän henkisesti. Tää nyt lähtikin näin nopeasti. Apua, tämä hevonen on hidas. Henkisesti ja fyysisesti. No, Apua. nimenomaan. Mä törmäsin. No niin, jes. Ei, et tuo sitä nyt sitä. Voi mä jäin jumiin. Menee eteenpäin. Oikeesti mulla tulee semmoista blurrattavaa tää, tulee jotain niinku kankkulan kaiva ääniä tänne sitten. Jenspa satka. Niin sä oot kakkonen. En oo enää. Ihan varmasti en oo enää, koska mä taas törmäsin. Miksi te menitte heti kun te menitte sanomaan sen ääneen, niin mä törmäsin ja sit mä menin ihan umpiterallaan. Miten mä jotenkin oon yllättynyt tästä tilanteesta? Jaiks. Mä olin toinen. Yes. Okei, nyt on Jorvikin Champi ja täällä me olemme kavereiden kanssa tälleen puoli 10 illalla. Tää Champi on musta ihan kiva. Mä tykkään tästä, tää kuuluu yksi mun lemppareista. Ja tää on aika helppo. Sitten kun mä sanon tän, niin tää menee ihan perskutarolla. Mutta täällä vaan piip. Mä yritän toppitosen. Jaa, mä haluan voittaa. Enkö pääse? Joo, tästä ei tullut varmaan voittoa tule, mutta mennään silti. Joo, no ei varmaan tule, ei siis mä en ainakaan. Sitten kun mä lähdettiin tuosta maaliviivalta, niin mä sekunniksi ajan oikeasti olin silleen, että miten tätä hevosta muuten ohjataan? Että miten tää niinku näppäimet toimii? Millä mä käännän tän hevosen? Ja millä mä hyppään? Mä olin oikeasti, mun tuli blackout tossa silleen, että miten tää hevonen liikkuu. Minkä pois mun naaman edestä ihmiset, kiitos. Melkein törmäsin. Apua, auttakaa. Tää on pelottavaa. Ei kanoja. Ei! Kanat nyt h***tiin täältä. Apua. Oikeesti sos. Help. Sos. Mä ei kiitos. Mä en ole ykkönen. Hei, kolmas on hyvä. Ei Audi, Viiri sekoilee. Mä menen oikein. Ei, älä törmää nyt, älä nyt. Tästä ei tullut varmaan voittoa tule. Mä olin ykkönen, mutta törmäsin. Joo, mä näin. Mä olin ihan siis sun perseessä kiinni, ja mä näin, kun sä törmäsit. Tän videon tsemppäilyt alkaisi olla tässä näin. Mulla oli vähän kavereitakin tuossa lopussa mukana. Kiitos heille, että tulitte. Heidän ääni ei ehkä kuulu kovin hyvin ja pahoittelen sitä. Jatkossa, jos tulee kavereita, niin yritän korjata niiden äänet. Mutta tähän ei nyt se onnistunut. Mutta kiitos kun katsoit. Toivottavasti tykkäsit. Ja nähdään seuraavassa videossa. Se olisi mun osalta. Heipsuterallaa!